Kansalaiset, olkaa hiljaa, poliisi puhuu. Me yli 175-senttiset kerromme nyt uudesta sakotuskäytännöstä. Sakotusuudistuksen myötä myös tyhmyydestä sakottaminen uudistuu. Tyhmyydestä on ennenkin sakotettu, mutta nyt sakotetaan herkemmin. Jos on 10% tyhmempi kuin muut, niin sakko paukahtaa oitis. Jos on ihan tyhmä, niin silloin viedään tuomarin eteen näytille, että näinkin tyhmä voi olla. Harkittu eli ensimmäisen asteen tyhmyys on sitten niin vakava homma, ettei siitä selviä sakoilla. Mutta sitten sakon suuruuden määräytymisperusteisiin. Nyrkkiperiaatteena on, mitä tyhmempi on, sitä enemmän sakotetaan. Sakko lasketaan pidättävän poliisin nettotuloista. Jos niitä ei ole, sakko lasketaan bruttotuloista. Myös päiväsakkojen suuruusluokitusjärjestelmään on tehty muutoksia, mutta ne on niin vaikeita, ettei niitä kannata tyhmille selittää. Näin siis tyhmyydestä sakotetaan tästä lähtien. Kiitoksia huomiosta alle 175-senttiset. Ensi viikolla poliisi kertoo sisäministeriön uudesta ohjekirjasta pärstäkertoimen merkitys sakon suuruuteen. Kansalaiset, nyt voitte jatkaa toimianne lain sallimissa puitteissa.